Moikka taas kaikille ja tervetuloa Vubu TV:n joulukalenteriin. Tänään avataan luukku 8. Mistä se löytyy? Siitä. Ja mitähän se tänään pitää sisällään? Onpas luukku tiukassa. En melkein meinaa saada auki. Ja sieltä tuli uusi ukkeli. Jes, nämä hahmot ovat kyllä kaikkein kivoimpia. Siellä on tuollainen vanhempi rouva piparkakku lautasen kanssa. Hän on leiponut ne varmaan ihan itse. Ehkä hän on tuon piparkakkutalon takanakin. Tiedä sitä, mutta tuo piparilautanen kyllä tyhjenee alta aika yksikön. Tällä hahmolla on muuten tutun näköiset vaatteet. Samankaltaiset vaatteet nimittäin löytyvät hauskaa puistossa setistä sellaiselta vanhemmalta pariskunnalta. Siinä sillä rouvalla taitaa olla tämmönen samanlainen neulepusero, mutta tämän hahmon hiukset ovat erilaiset. Mukavaa, että näistä leikoista löytyy tällaisia eri-ikäisiä hahmoja. Saa nimittäin leikeistä vähän monipuolisemmat. Nyt tämä hahmo on valmis. Laitetaan hänet piparilautasineen tuonne alustalle. Ja koska häneltä ei löydy ulkovaatteita, niin jätetään hänet tuonne sisätiloihin. Ai niin, ja mukanaan tuttuun tapaan tuli tuollainen yksi ylimääräinen pipari. Koska se ei mahtunut tuohon lautaselle, niin leipurihan voi syödä sen itse. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen huomenna. Moi moi!